Kohta lähdetään revittelemään. Jälleen oli matkan aika. Lensimme serkkuni kanssa Zagrebiin, josta vuokrasimme auton. Tuossa on vielä tommonen viilto. Nyt alkoi sitten tämä revittelyosuus. Revitellään. Ensimmäisenä päivänä ajoimme paljon. Emme juuri taukoa pitäneet. No, ruokatauko ja vessatauko. Kroatian väkiluku on tällä hetkellä arviolta vähän vajaa 4 miljoonaa. Toiset 400. Kuumaa vaan tuijottaa tietä. Tien hypnotisoiva. Kroatiassa oli yllättävän paljon tunneleita, ja koska sää oli sateinen, oli hyvä päästellä menemään. Ei ole hetkeä ajettu tätä tietä. Ajoimme Zagrebista Pločeen, eli noin 8 tuntia ajamista ensimmäisenä päivänä. Kroatian kulmilla. Eka päivä takana ja 500 kilometriä ajettu. Löydettiin majapaikkaa. Huomenna jatkuu Bosnialla. Ja tässä on meidän ensimmäinen majapaikkamme. Toisena päivänä oli tarkoitus päästä Sarajevoon asti. Tämä on halpaa ja kaunista matkailuseutua. Suosittelen käymään. Mostarissakin pyörähdimme, mutta emme viipyneet kauan. Kävimme syömässä. Ja koska Sarajevoon ei ollut kiire, kävimme poukkoilemassa siellä täällä. Bosnia-Herzegovinan väkiluku on tällä hetkellä vähän reilu 3 miljoonaa. Tarkoitus oli mennä tuonne vuoren päälle, mutta ei oltu oikein varmoja reitistä, niin ei vihtinyt sadekelillä lähteä kikkailemaan. Ja sitten terveisiä taas Juholle. Tässä on paikallinen rautakauppa. Ei mitään tietoa missä ollaan, mutta tultiin pitkälle lounaalle tänne joen varteen. Täällä hienot maisemat. Eikä ollut tietoa eilenkään missä oltiin. Me vaan ajetaan. Ei pienintäkään käsitystä näistä kaupungeista. Kyrillisiä kirjaimia, ei mitään perinteisiä sellaisia, vaan ei serbialaisia, vaan siis näitä Bosnialaisia. Niin. Ei mitään tietoa niin kuin sanoin, missä me ollaan. Me eletään niin flowssa, täydellisessä flowssa, että me ollaan jo unohdettu kaikki. Me ollaan unohdettu, että millä mantereellakin me ollaan. Jatketaan taas. Ruoka oli hyvää ja halpaa. Sitten ollaan Sarajevossa. Täällä on vähän semmonen ahas olo näillä kaduilla. Tosi pieniä katuja ja paljon menee autoja. Tässä oli Sarajevon majapaikkamme. Yövyimme täällä pari yötä. Tämmönen kissa liittyy meidän seurueeseen. Täällä oli paljon paikallisia ruokapaikkoja ja kahviloita.
ei juuri länsimaalaisia pikaruokaketjuja näkynyt missään. Sarajevon väkiluku on melkein 350 000. Tultiin tähän Sarajevon keskustaan vähän kahvittelee ja syömään muffinseja. Täällä on ihan hyvin porukkaa ja semmonen puolipilvinen sää. Kerjäläisiä täällä on sitten jonkin verran kanssa näkyy. Tulee kerjäämään rahaa, mutta ei meilläkään ole ihan koko maailmaa pelastaa rahahuolien suhteen. Ja totta kai maistoimme paikallisia tuotteita. Tilasin bosnialaista kahvia. Täältä kaadetaan tuohon pikku puhtiin. Pari sokeripalaa sinne ja sitten hörpyt. Aika moista. Tultiin tämmöiseen paikalliseen kulttuurivirastoon käymään. Tai en mä tiedä mikä paikka tää on, mutta jonkinlainen. Sitten lähdimme patikoimaan Sarajevon huipulle. Täältä oli hyvät näkymät kaupungille. Ja kuten näkyy, Sarajevo ei ole kovin tasainen kaupunki kokonaisuudeltaan. Täytyy sanoa, että on tää Sarajevo melkoinen kaupunki ajella autolla, varsinkin täällä vähän niin kuin vuoren rinnettä vasten. Aika ahasta, mutta näköjään ollaan selvitty aika hyvin kuitenkin. Vai mitä sanoo kuski? Me ollaan selvitty täydellisesti, koska mä oon vanha taksikuski ja logistiikan alan puoliammattilainen, niin tämmöiset kapeimmat tiet mun koko elämässäni, niin ne ei ole yhtään mitään. Mä hoidan tilanteen kylmäviileesti, ammattiylpeydellä, ex-ammattiylpeydellä. Seuraavaksi suunta kohti Montenegroa. Matkan varrella oli tämmöisiä vaijerilinjoja, mitä pitkin pystyy laskemaan joen toiselle puolelle. Odotellaan pääsyä Montenegroon. 3. maa tällä reissulla. 900 kilsaa ajettuna. Se on ihan hyvä määrä. Mutta vielä jatkuu. Montenegron puolella oli varsin jylhiä ja kauniita maisemia. Montenegron asukasluku on reilu 600 000. Montenegrossa suuntasimme kohti Durmitor National Parkia eli kansallispuistoaluetta, mikä oli varsin jylhää ja kaunista. Tämmöisissä hyvännäköisissä maalaismaisemissa mennään.
Jatkoon menee tää paikka. Kannattaa tulla käymään, jos mahdollista. Majapaikkamme löytyi läheisestä kaupungista nimeltä Chabliak. Chabliakissa oli vallan mainioita ravintoloita ja pikkuputiikkeja. Yövyimme pienessä mökkerössä, joka oli varsin sopiva meille. Seuraavana päivänä lähdimme kohti Albaniaa ja otimme ehkä hieman väärän reitin. Joo, kannattaa tarkistaa reitit etukäteen. Navigaattori ohjasi näköjään vähän huonommalle tielle, niin joutuu kääntymään takaisin.